Sitten lopuksi tähän näin tämmöinen, että kuinka modernia myyntityötä tehdään. Ei tarvitse istua enää Excelin kädessä ja soitella, että nähtäisikö, olisiko meillä myyntikäynti, mä voisin tulla esittelemään meitä. On olemassa tämmöinen palvelu kuin Sidekick, joka löytyy HubSpotin sales-työkalun tuolta ylhäältä. Ja siellä on 6 erilaista osaa, on striimi, template, sequences, dokumentit ja prospect ja call queue. Ja puhutaan tuosta striimistä ensimmäiseksi. Striimi kertoo sinne, siellä on tuommoinen jana jatkumo niitä, että kaikki ne toiminnat, mitä sun sähköposteissa tapahtuu, mitä sä oot tehnyt, ketä sun saitilla käy, ketkä on ne ihmiset, mitä ne lukee, mitä dokumentteja ne lukee ja tämän tyyppistä. Eli sä näet tuommoiselta striimiltä sitten, että mitä ne sun asiakkaat siellä verkossa puuhaa. Sitten sä voit helpottaa sun työtä esimerkiksi sillä tavalla, että sä rakennat erilaisia sähköpostitempleittejä. Me myyjäthän aina vastaillaan samoihin asiakkaiden kysymyksiin koko ajan. Miten tää on? Ja voit sä lähettää mulle esitteen siitä, paljonko tää maksaa ja onko sulla hinnasto ja mikä on palvelukuvaus ja näin päin pois. Niin nämä kaikki sähköpostit voi rakentaa valmiiksi, että me säästetään aikaa. Lisäksi me voidaan seurata sitten niiden onnistumista, paljonko niitä avataan ja kuinka paljon niitä klikataan ja kuka lähettää eniten ja kenen sähköpostit, kenen myyjän toiminta toimii kaikkein parhaiten ja näin päin pois. Sitten meillä on sequences, ja sequences on palikka, joka antaa myyjälle mahdollisuuden sillä tavalla, että tuossa on yksi tämmöinen esimerkki, että asiakas pyytää tarjouksen, se sanoo, että hei, että me tehdään ensin verkkosivut ja sitten me ostetaan niin kuin teidän palvelut esimerkiksi meillä. Niin sitten sen jälkeen niin tämä sequence lähtee toimimaan. Tämä on siis ketju sähköposteja sillä tavalla, että se lähettää viestin, automaattisen viestin, että hei, moi, oli puhetta, että te olette tekemässä sivuja tai oli puhetta siitä, että palataan myöhemmin ja näin. Ja sitten se odottaa 21 päivää tai viikon tai 3 päivää tai mitä tahansa, lähettää uudemman viestin ja 3 viikon päästä lähettää uuden viestin sitten. Tätä voi jatkaa vaikka vuositolkulla tätä sähköpostiketkuttelua, mutta se loppuu siinä vaiheessa. Se, mikä tämä niinku hauska juttu on se, että sun ei tarvitse myyjänä enää odotella, että se asiakas vastaa, vaan sä voit laittaa sen tämmöiseen sequenssiin. Ja se sequence loppuu automaattisesti, kun se sun asiakas lähettää sulle sähköpostin ja vastaa siihen ketjuun. Niin silloin ei tule noloja tilanteita, eli semmoista, että sä oot 5 minuuttia sitten puhunut sen ihmisen kanssa ja sitten sinne pärähtää sähköposti, että moi, ei ole pitkään aikaa juteltu. Sitä kannattaa varoa, se on noloa. Mutta tuommoinen mahdollisuus on olemassa. No sitten on Prospect-työkalu, joka on, mä sanoisin, että suomalaisille tämä on tuttu Snoopy-raporttina. Eli sä näet ne sun yritykset, ketä siellä sun sivuilla käy. Ja paljonko siellä on liikevaihtoa, koska ne on käynyt ja kuinka paljon siellä on työntekijöitä. Ja sit sä pystyt katsomaan, että niin kuin ne perustiedot, ne tulee sinne automaattisesti. Sun ei tarvitse täyttää, tuossa on Finnairin tietoja, kun ne on käynyt meidän saitilla. Sä näet niiden lehdistötiedotteet, sä näet niiden Twitterin, sä näet niiden Facebookin sieltä. Ja sit sä näet, ketä ihmisiä siellä on töissä. Sieltä HubSpotin tietokannasta, vaikka ne ei ole siellä sun CRM, sä voit addaa niitä ihmisiä, voit lisää niitä sit sun CRM. Yes. Ja sitten sä näet, että mitä ne ihmiset on tehnyt siellä sun sivuilla. Sä näet, että joku ihminen on meilläkin esimerkiksi 4 tuntia sitten joku on käynyt meidän etusivulla, joku on hakenut, katsonut meidän rekrytointisivuja ja joku on katsonut tuotesivuja ja tämän tyyppistä. Et sä tiedät, että siellä on niinku kuhinaa siellä hommassa. Lisäksi sä voit hakea globaalisti mistä tahansa maailmaa yli 20 miljoonan rekisteristä itsellesi potentiaalisia asiakkaita, jotka sä voit liittää suoraan sinne sun CRM-järjestelmään ja sun markkinointijärjestelmään ja lähestyä heitä sitten vaikka sosiaalisen median mainonnan kautta tai sähköpostilla. Lisäksi siellä on puhelinjärjestelmä, sulla on call center -työkalu, että kun sun liidit tulee sisään jostain systeemistä, niin sä voit laittaa ne call queue'hyn ja sitten toi HubSpot soittaa, ja se mikä siinä on kaikkein parasta, niin se soittaa sun kännykästä sillä, että sun näkyy, siellä lukee se sun ihan oma nimi, että siellä ei lue mitään yhdyskäyttävää tai mitään muutakaan. Se maksaa 50 euroa kuukaudessa toi tää sidekick, mutta siellä on 1000 minuuttia puheaikaa, että pitää oikeastaan miettiä, että se on sitten hei pois siitä puhelinlaskusta. Eli se on käytännössä katsoen ilmainen, koska ne myyjät soittaa joka tapauksessa noin puhelin. Hyvä. Sitten hei, muutama ilmainen työkalu, niin kuin mä mainitsin tuossa noin, niin CRM on ilmainen, se ei maksa mitään. Sitten tuli tämmöinen uusi palvelu kuin Lead In -työkalu, joka käytännössä katsoen alkaa keräämään sun sivuilta
potentiaalisia asiakkaita niin, että se tekee tuommoisen pop-up-ikkunan, josta asiakas voi tilata esimerkiksi sun uutiskirjeen. Ja tämä toimii vielä niin, että se mittaa, ja tämä ei maksa mitään, tämä on niinku aivan loistava systeemi. Kaikki asiakkaat, kelle me ollaan asennettu tämä juttu, on ollut aivan innoissaan siitä, että he saa vihdoinkin liidejä, se ei maksa mitään, niillä on mini markkinoinnin automaatio, okei, sille ei voi tehdä mitään automaatio, mutta se antaa analytiikkaa, se kerää liidejä. Sä näet, mistä ne tulee, mistä kanavista, ja sä tiedät, kuinka paljon niitä tulee päivässä, ja lisäksi se tekee sinne asiakkaan alle kortin, josta sä näet, että mitkä on nämä aktiviteetit tässä hommassa. Me voidaan laittaa toi sulle käyntiin, jos sä haluat, maksaa 3,5, se on niin kuin Appenradin. Meidän työ vähän maksaa, mutta softa ei maksa yhtään mitään. Sitten on toi Sidekick, jossa muun muassa on semmoinen toiminnallisuus, kun sä lähetät asiakkaalle sähköposti, niin sä tiedät, että onko se avannut sen systeemi. Yes. Jos haluat kuulla lisää, niin meiltä saa. Loistavaa. Tässä oli oikeastaan esittely näistä HubSpotin uusista ominaisuuksista, raportoinnista ja Sidekickista ja ilmaisesta CRM:stä ja raportoinnista ja tämän tyyppistä.